ja se. No niin, saakka sen nyt saa. Syöttiin vaan siihen. Joo. Mutta me käytiin puuta asarana äsken. Vielä mennä. Joo, ei. Okei. Ei siellä muualla ole. Onko sä laittanut sitä kännykkä? Toinen. Te voitte mennä edellä sitten. Mä voin perässä. Sä jäät sit sen toisen päin. Joo, okei. Messä edellä, niin mä lähden sitten toiseen suuntaan. Hyvää tuuri, että pääsin tuossa traktorin kyydissä. Noin lumet tuossa naapuripitäjällä ja poro ei jaksanut vetää. Eikä niin ryppynen nää. No nyt täällähän on ihan soittoakin ihan hienosti. Onko ne pojat ollut sittiä ihan tässä jo alta jouluvaiheessa? Mutta koko vuosi kun soittaa hakkeja ja syö samalla sitä ei monin puolta pysty tekemään. Ihan oikeeseen käteen. Jaha, niin. No, kerittiinpä syvään aikaan. No kyllä sitä, onko suunta tullut? Kyllähän mä tulen sitten uudemman kerran, kun tässä oikein vähän lähestyttää, mutta tää lumi teki semmoisen yllätyksen, että se poro pääsi vähän matkaan, mutta mä tuun sitten perille saakka poron kanssa nyt tää kauhean joulu. Että semmosia. No niin, koittakaa nyt joululaulut kaikki mitä on ja kyllä se jo sitten mukavammalta jo tuntuu. No niin. No niin, minä taidan mennä tänne kamarin kautta, jos täällä on nämä toiset pojat on vähän pelannut. No niin, minä sitä arvelin, että nyt on vähän, eihän jouluvuosi koskaan pahalla sanonut, mutta jos on ollut niin kuin vähän tuhma niin kuin sanottiin ennen, niin sitten voisi olla, että ei saa kuin 2 karamellia ja tytöt antaa sitten. Jos on kulttia halaa putsia, niin sitten... Oli TVH vai mikä se oli aurannut noin tie. Mutta mä arvelin, jos olisikin posti, mutta eihän ne postimiehetkään auraa, nehän vaan ruohoja leikkaa. Ruohoja leikkaa ja piasta auraa. Niin. Tätä rupeaa jouluputkia taluttaa ne. Niin, kyllä varmaan. Niin. 2 kertaa viikossa tulee Minäpäs tulen sitten 2-3 viikon päästä oikein niin ajan kanssa ja nyt on mahdollisuus tässä pieni aika niin vielä ryhdistäytyä, jos ei ole ryhdistäytynyt. Niin katsotaan sitä oikein ajan kanssa. No niin, jep.